Hyvää päivää Riesapellen Pelle uutisista. Agility on pääasiassa koirien ja heidän ohjaajiensa laji, jossa koira suorittaa ohjaajan avulla erilaisia esteitä ja tehtäviä. Googlaamalla löytyy tietoa myös muista agiliteista, muun muassa kissa, rotta, poni ja laama agilitista. Sen sijaan sika-agilitia ei löydy mistään muualta kuin Pirkkalan Sankilasta. Täydellisesti suoritettujen hyppyesteiden ja kontaktiesteiden jälkeen Nompparelli-possu on saapunut sika-agilitin viimeiseen osioon eli pujotteluun. Alkuosa sujuu virheettömästi, mutta hetkinen, alkaako Nompparellilla vähän askel painaa? Ei sentään, suoritus jatkuu. Tässä on näköjään samaan aikaan jonkinlainen ruokailu tai dopingin syönti käynnissä. Vielä viimeinen kaarre ja se on siinä! Nompparelli on saapunut maaliin parhaalla mahdollisella eli nollatuloksella. Sika-agilitin toinen kilpailija on Riesapelle, joka on kilpailun tässä vaiheessa selvästi väsyneempi kuin kilpasisarensa. Hyytyykö Riesapelle samaan kohtaan kuin Nompparellikin? Ei, hän vain raapii kirppuja, korjaa pipoa ja jatkaa suoritustaan. Maali häämöttää, mutta tässä vaiheessa voi jo nähdä, että Riesa tulee jäämään sika-agilitissa hopealle. Toisaalta, kuinka moni Pelle on saanut sika-agilitissä edes hopeaa?